Tässä videolla kerrotaan, mitä on hyvä käsihygienia. Tämä video koostuu siitä, että kerrotaan käsihygieniasta, miten se toteutetaan, miksi sitä toteutetaan, missä tilanteissa sitä tulee toteuttaa sosiaali- ja terveysalan toimintaympäristöissä. Käsihygienia on tarpeellista siksi, koska meidän iholla esiintyy mikrobeja. Osa niistä on normaalifloraan kuuluvia, eli kun kuuluu siihen meidän ihon normaaliin mikrobikantaan. Käsihygienialla erityisesti pyritään poistamaan lyhytaikaisia iholla esiintyviä mikrobeja, jotka voivat kosketuksen välityksellä levitä toisiin henkilöihin ja hoitoympäristöön. Huomaamatta lisäksi koskettelemme silmiä, nenää, suuta, jolloin limakalvoillemme pääsevät mikrobit ja voivat aiheuttaa tartuntoja meiltä, toisille henkilöille ja toisilta henkilöiltä meille itseemme. Vesisaippuapesulla poistetaan käsistä näkyvä lika, alkoholipitoisella käsihuuhteella puolestaan desinfioidaan kädet hoitotilanteissa muutoin. Hyvällä käsihygienialla torjutaan mikrobien leviämistä ja ennaltaehkäisevään hoitoon liittyviä infektioita. Asianmukainen käsihygienia koostuu joko käsihuhteella suoritetusta käsien desinfektiosta tai sitten vesipesulla suoritetusta käsipesusta. Erityisesti käsienpesulla pystytään vähentämään ripulitauteihin liittyviä mikrobiakantoja, kuin myös flunssa- ja hengitysten ja virusten leviämistä. WHO:n arvion mukaan alle 20% pesee käteensä WC-käyntien yhteydessä, jolloin hyvä käsihygienia erityisesti on oleellista. Hyvä käsihygienia kuuluu kaikille sosiaali- ja terveydenhuoltoalalla toimiville ammattilaisille. Erityisen tärkeää on oikea-aikainen toteuttaminen ja tekniikka. Toimintayksiköissä tulee olla mahdollisuudet noudattaa hyvää käsihygieniaa. Käsihuhteita tulee olla saatavilla pumppupulloilla potilaspaikkojen asiakkaiden luona, tai sitten voidaan toteuttaa taskupulloilla käsien desinfektio. Myös käsienpesupaikka tulee olla mahdollisuus. Hyvä käsihygienia koostuu käsien desinfektiosta käsien huuhteella, jota tulisi rutiininomaisesti suorittaa sosiaali- ja terveydenhuollon toimintaympäristöissä. Käsien desinfektio on nopea, tehokas ja ihoystävällinen tapa huolehtia puhtaista käsistä. On tilanteita, joissa käsienpesu vesisaippualla, erityisesti neistesaippuaa käyttämällä, on tarpeen. Erityisesti silloin, kun asiakkailla on ollut ripulitautia tai sitten jos ei ole käsien desinfektio mahdollista sosiaali- ja terveydenhuoltoalan ympäristössä. Käsin desinfektiota tulisi toteuttaa ennen kuin kosketetaan potilasta, aina ennen aseptista toimenpidettä, sen jälkeen kun ollaan käsitelty eritteitä ja sen potilaan koskettamisen jälkeen. Käsin desinfektion toteuttaminen edellyttää, että otetaan riittävän paljon alkoholipitoista käsihuhdetta, 2 pumppausta, noin 3-5 ml nestettä, joka hierotaan huolellisesti käsiin, huomioiden sormet, sormenvälit, kämmenet, peukalot. Ja kädet desinfioidaan ja hierotaan niin pitkään, kunnes ne ovat kuivuneet. Vasta silloin kädet ovat desinfioituneet ja puhtaat. Käsihygieniassa on kuitenkin hyvä huomioida, että käsien desinfektion ja käsipesun toteuttaminen edellyttää, että meidän työvälineemme on paljas, puhdas, ehjä iho kyynärpäihin asti. Joten ei pitkiä hihoja, sormuksia, kelloja ja kynnet tulisi olla lyhyet, luonnolliset, ilman kynsilakkaa tai keelilakkaa. Yhteenvetona hyvästä käsien hygieniasta. Hyvin toteutettu käsihygienia vähentää mikrobitartuntoja ja ennaltaehkäisee infektioita. Sosiaali- ja terveydenhuollon toimintaympäristöissä käsien desinfektio alkoholipitoisella käsihuhteella on paras tapa ja samalla suojaa käsien ihoa. Käsihuhteen kulutusta voidaan seurata, samoin voidaan havainnoida käsien desinfektioiden tekniikkaa ja siten parantaa sen toteuttamista.